sillä kannattaisi. Eli sano. Miten se menee istumaan? Nyt sä anna tassu. Älä mene pois. Älä mene eteen, kun Katsotaan miten se liinu. tänne päin hei. Miten se liinu? Otetaan kuvaa. Otetaan kuvaa. Tassu. Ei se huomannut ollenkaan. Drop dead. Anna tassu. Tassu. Kiitos. Nyt sillä kelaa. Toinen tassu. Kattokaa se korvia. Liinukin antaa taas huo. Hyvä Liina. Liinu, katso. Oota, odota. Anna tassu. Tassu. Kiitos. Toinen tassu. Hienosti. Istu. Istu. Tassu. Tassu. Hyvä Liinu, hyvä tyttö. Toinen tassu. Tassu.